Noin, ja hieman juttua vannessahan, tai siis tukkivannessahan terän teroituksesta ja harituksesta. Ensinnäkin tässä on tämmönen kiinalaisvalmisteinen automaattinen teroituskone. Katsotaan kohta kuinka se toimii. Ja sitten sen kaverina on tämmöinen hivenen iäkkäämpi harituskone. Myöskin automaattinen tai puoliautomaattinen, kammesta vääntäen teroittaa koko terän. Mutta ruvetaan laittaa teriä paikalle ja katsotaan miten homma toimii. No niin, nyt olisi terä aseteltuna ja voidaan laittaa kone käyntiin. Taas tästä hivenen lähikuvaa. Eli tänne on merkattuna kohta tussilla, jotta tiedetään kun kierros on mennyt. Laitetaan tuosta ensin tuo jollakivi pyörimään ja sitten terä on teroitettu ja nyt on harituksen vuoro. Terä on asetettu harituskoneeseen ja nyt vaan ruvetaan kampea kääntämään. Noin, siinä taisi kierros mennä.